sitten osuu kohdalle Xboxin toinen paintball-peli. Splat Magazine Renegade Paintball, Global Star Softwaren tuotos. Tästä jos joku ei ole katsonut, niin on ton Demusveen, en tai vihviimiksen, tai miten Teemu Viemärän ton yhden ton TRMP-perustajajäsenen ja vissiin niin kuin pääylläpitäjän tekemä video tästä PC-versiosta, mutta on kuitenkin, ja se on ihan helvetin hauska video, se kannattaa katsoa. Mutta muutoin tästä mulla ei oikein muuta sanottavaa kuin, että miksi pitäisi olla paintball-pelejä periaatteessa. Vähän sitä, mitä hänkin siinä videossa sanoo. Spider-Man The Movie-peli ja Spider-Man 2. Tää ykkönen mä muistan aikanaan, niin kuin mä vissiin joskus mainitsin tuolla Pleikka 1-videossa, niin tiltissä näyttiin tämän traileria, kun niiden piti näyttää sen Spider-Man 2 traileria, ja sen takia Spider-Man 2 oli mun ihan hirveä pettymys, ja tästäkään mä en silloin tykännyt. Mä en oikein muista miksi. Vissi vaan fiilis ei oikein ollut kohdallaan. Ei tää edelleenkään mikään niin kovin kuin monen on. Kakkosestakaan mä en aikanaan tykännyt, kun mä en yhtään niin kuin vaivautunut muista ulkoa yhtään niitä erikoiskomboja tai mitään, mutta nyt mä osaan kyllä arvostaa tätä, varsinkin just sen takia, kun tässä niin se saatiin se swingaaminen se hämähäkkimiehellä niin kohdalle, että niitä seittejä piti just oikeasti ampua jokin fyysisiin kohti, eikä vaan jokin taivaalla, niin kuin nyt muutamissa uusimmissakin Spider-Man-peleissä, että semmoinen asia olisi pitänyt tämän myötä tullut standardiksi, mutta sitten ollaan vaan oltu laiskoja ja ei olla viitsitty. Spy Hunter, tämmöinen uusi over, versio tuosta 80-luvun siitä klassista ylhäältä päin kuvatusta kaahalusta. Olemassa myös pari jatko-osaa, josta ainakin kakkonen on myös Xboxille, no varmaan onko se Nowhere to Run myös on vissiin. Joskus nekin pitää hyllyä hommata. Tämä on kolme aika haastava, mutta tämä voisi olla ihan hauska peli. Spyro, Hero's Tale, niin kuin olen maininnut, niin en ole Spyroa paljon pelannut. Ja tämä on vissiin, kun tämä oli Cat Igoreksen tuossa semmoisessa videossa kuin Top 10 Games I Like But Nobody Else Does, niin hän mainitsi, että hän tykkäsi tästä, mutta ilmeisesti kauhean monet ei tykkää. Ja hän ei mielestäni maininnut oikein miksi, mä en tiedä miksi, mutta voisin kuvitella, hän ymmärtää, että sillä on jotain tekemistä Spyro-hahmon kanssa, että Spyro on tässä aika tyhjäpäinen idiootti, että se on ehkä se yksi syy, miksi tästä ei oikein tykätä. No sitten on näitä SSX-iä, SSX X-Tricky, kun ensimmäisessä SSX-ää hänen Xboxille tullut, se oli Pleikka 1, ei 1, kun 2 julkaisupelejä. Sitten entää 3 ja SSX on Tour, ja tosiaan SSX-pelit on semmosia, että näitä mä en ole koskaan tajunnut, että se temppumekaniikka, se on mun mielestä niin epäintuitiivinen kuin vaan voi olla, että niin pitää niinku ennakkoon painella niitä nappeja ennen kuin hyppää ilmaa, eikä niinku ilmassa niinku Tony Hawk. Siis ei siinä ole mitään järkeä, ja vielä niinku se, että kun mä Tony Hawk Instinctillä pääsin, oliko se tota 1 demoa ja 3:stakin niinku pistän niinku hyppynapin pohjaa hyvissä ajoin hyppää, sitten sen jälkeen ei voi enää kääntyä. Mitä helvettiä, mä en ole koskaan niinku tajunnut, että miksi näitä suistettiin niin paljon, että no sen mä kyllä myönnän, että on tuu ja 3 on kyllä vähän paljon, mutta tietenkin Tricky ja eka, niin mä en yhtään tajua, että mikä niissä on niin hienoa. Starsky ja Hutch perustuu myös tähän tämmöiseen klassiseen poliisarjaan, vähän niinku Miami Vice, ja voi pelinä potentiaalisesti olla yhtä paska kuin se Miami Vice. Tää vaan on semmonen, että tässä kaahataan, ja sitten onko se toi hetkinen, niin onko se niin, että Starsky aina ajaa ja Hutch ampuu, ja just tässä niinku ne tehtävät, mitä mä oon kahta pelon, on semmosia, että ajetaan jonkun perässä ja Hutchilla ammutaan, ja kun sillä revolverilla yrittää ampua autopaskassa, niin voitte kuvitella, siinä kestää, juman kautta siinä kestää. Tämä on aivan äärimmäisen puuduttavaa siinä hämien mielessä. Ja sitten niin kuin vielä, että tässä on semmoinen ihan ihme power-up, että ilmassa ei ole semmoisia power-uppeja, mitä ampuu, niin tulee vaikka lisää speedia tai jotain semmoista. Ja sitten tässä oli välinäytökset, on vaan semmoisia niin kuin hädintuskin liikkuvia sarjakuva-tyyppisiä pätkiä, niin aika halvalla tehty teos. Tuntuisi olevan. Star Trek Shattered Universe. Vissi ainoa Star Trek-peli, mitä Xboxille on. Eikä kovin hyvä sellainen. Tämmönen avaruusesitys, joka vähän apinoi noita Colony Warsseja, mutta ainakin ton Playin arvostelun mukaan niin ei ole kauhean hyvä. Ja pikaisen testin perusteella olisin aika valmis uskomaan sen, että ei ole kauhean hyvä. Sitten päästään noihin Star Wars-peleihin. Ensimmäisenä Star Wars Battlefront ja Battlefront 2, ja niin kuin pääsin mainitsemaan tällä hetkellä, niin nämä teki toi Pandemic Studios, joka on nyttemmin jo mennyt konkkaan, ja sitten tämä ruotsalainen DICE on tekemässä uutta, joka jälleen kerran ei jostain kumman syystä voida laittaa sitä 3 sinne perään, niin se on vaan nimeltään Star Wars Battlefront, ja näähän oli kuulemma vissiin aikana ihan
todella herkullista tota verkkomättöä. Vissiin näissä, mä en tiedä onko molemmissa, on vissiin ainakin kakkosessa vielä tuolla PC-puolella, niin servereitä on pystyssä ja tätä pelataan edelleen. Ja mitä mä itse, no nettihän mä en näitä pääse pelaamaan, mutta näissä tuntuu yksinpäin ehkä olevan ihan hyvä fiilis, ja näissä niin on yksi peli kampanjoitkin olemassa kuitenkin. Sitten päästään tänne. Star Wars The Clone Wars tuli sen toisen elokuvan, tai siis kun tuli episodi 2, tuli sen aikoina ja liittyy just näihin kloonisotiin. Sellainen peli, että kaikennäköisillä erilaisilla ajoneuvoilla, kuten ilmatyynytankeilla ja taisteltroidilla mennään ja sitten myös noilla jedeillä, mutta niillä jedeilläkin on semmoiset tankkikontrollit, niin se on aika saamarin kankeeta. Star Wars Episodi 3. Mä katsoin joku aika sitten jonkun listan huonoimmista Star Wars-peleistä. En muista yhtään kukaan YouTube-käyttäjä sen oli tehnyt, mutta mä olin aika yllättynyt, että tää oli listalla, koska mä olin käsittänyt, että tää on ihan ok toimintapeli, ja niin se mun mielestä onkin, mutta se niin lyhyt testi sen kanssa takana, että en oikeastaan sanoa. Star Wars Jedi Knight, Jedi Academy ja Star Wars Jedi Knight 2, Jedi Outcast. Tää itse asiassa on kolmonen, mutta aakkosjärjestyisesti se on ekana, joten se on ekana siinä. Mä en ole sitä alkuperäistä Jedi Knightia Dark Forces 2 pelannut koskaan. Mä oon nähnyt kyllä, kun serkut on sitä pelannut, että se on aika siistin oloinen. Tää Jedi Outcast mulla oli aikanaan Gamecubella ja pelasin läpi. Tätä Jedi Academyä mä meinasin sen aikanaan ostaa, mutta en koskaan ostanut. Muistaakseni, kun mä taisin vähän pelätä, että kun se ostettiin se PC-versio Playssä ja todettiin, että siinäkin menee sormet solmuun noiden ohjausten kanssa, ja mä ajattelin, että sitä ei voida millään kunnolla kääntää boksille, ja yhtään en tiedä, että miten paljon se jouduttiin sitten kaasimaan pois tässä käännöksessä, mutta tää on itse asiassa pirun hyvä peli, ja se mikä tässä oli yllättävää, että no mä voin muistaa väärin, kun sitä on niin pitkään, kun mä oon pelannut Jedi Outcastin läpi, mutta mun mielestä tässä oli vaan yksi loppuratkaisu, mutta tässähän on samalla lailla kuin siinä alkuperäisessä Dark Forces 2, ja ekas Jedi, että tässä on pimeän puolen ja valosan puolen en loput, ja mä näin ne molemmat tässä, kun mä olin tallentanut semmoisen kohtaan, mä sain loadattua, että mä sain katsoa molemmat. Light Sidein loppu on kyllä paljon parempi, mutta on se Dark Sidekin tietenkin ihan hauskaa olla olemassa. Ja se, mikä tässä viimeisessä Generatissa, tai toiseksi ainakin viimeisessä, niin näissä kahdessa ekassa oli tää Kyle Katarn, mutta tässä on semmoinen Jaden-niminen, joka saa itse vähän kustomisella, että onko se alieni vai ihminen, mies vai nainen, niin se oli kans ihan hauska lisä. Ja muutenkin hyvä kyllä Star Wars, eli hyvä Star Wars räiskintä kautta kolmannen personan toimintapeli. Tässä tulee pelattua kolmannessa personassa sitä valosapelia heiluttaen. Star Wars Jedi Starfighter, avaruusräiskintä, jossa vähän käytetään jedivoimia. Ei oikein mitään sen kummoisella sanottavaa. Sitten, ehdottomasti parhaat kaksi Star Wars-peliä, mitä on ikinä tehty, ja näitä parhaimpia pelejä ikinä. Star Wars Knights of the Old Republic, Knights of the Old Republic 2, Sith Lords. Tää on BioWarein tekemä, ja tämän mä innostuin pelaamaan, kun mä olin pelannut tuota Dragon Agea, ja mä niinku sen taistelusysteemistä huomasin, että se tuntuu hyvin samalta kuin mä kuvittelin, että tämä olisi. Ja tää on hyvin pitkälle samantyyppinen kuin toi Dragon Age, mutta vähän enemmän huomaa sitä vuoropohjaisuuden pohjaa tästä kuitenkin. Mutta tässä on äärimmäisen loistava tarina, muun muassa just tämä loistava plot twisti, jota en nyt ala tässä pilaamaan, ja sitten noi hahmot on loistavia, ja muutenkin tää on aivan törkysä hieno peli, kannattaa pelata. Kakkonen, no tää on teknisesti tosi kankentelevaa, että tämähän on kans Obsidian tekemä, että Obsidian löys, vai se tuntuu olevan sellainen paskaduuni tehdä noin kaikki BioWare-jatko-osat, ja tarinallisesti ja hahmojen kohdalta tää pääsee todella hyvin sfääreihin, on tosi mielenkiintoinen noin, mutta tässä on tosi, mä pelasin tätä tuolla 360-sellä läpi, ja siellä tuli tosi paljon semmosia kohtia, tuli semmoista ihan hirveet semmoista särkevää ääntä sieltä, tuli jotain äänibugeja ihan selkeästi, ja mun serkulla muuten se oli tämän kanssa tosi pahoin, kun me tää kaatuili ja tuhos save, ja mulla ei onneksi silleen en käynyt, ja sitä muistaa tästä on sanottu, että tässä tarina tuntuu jäävän kesken, ja no kyllä se vähän ehkä mun mielestä tuntuu, että se jäi vähän niin kuin silleen, että tossako se nyt oli, ja sen niin näki, että millainen se loppu tulisi olemaan, mutta ei musta tuntunut niin keskeivään kuin mitä hän jotkut sanoo, mutta kyllä se nyt ehkä vähän sen. Hyvä peli sekin silti, mutta ehdottomasti ykkönen kannattaa avata, kakkosen voi nyt ehkä skippaan. Saisivat kyllä tehdä kolmannen sen sijaan, että olisivat tehdä sen nettiroolipeli. Star Wars Obi-Wan, tämmönen aika köyhä ihmisen ensimmäisen elokuvan hän mainilla ratsastamaan tullut toimintapeli. Star Wars Republic Commando, tää on vähän niinku tää tuli sen viimeisen elokuvan aikoihin, tai viimeisen tän episodi kolmosen aikoihin tarkoitan. Ja on vähän niinku Rainbow Six yhdistettynä Star Wars ja vähän kai niinku Metroid Prime, ja on eri näitä visirejä ja toimintoja. Ja sit se on vähän semmonen likasempi Star Wars, että se niinku yritti vähän niinku tehdä semmosen en niinku oikeesti sotasamman tuntuisen Star Warsin.
se, että onko se sitten millainen juttu, niin se kai riippuu näkökulmasta aika paljon. Itten omasta mielestäni ihan jees silleen. State of Emergency, vissiin tuli tuossa mainittua jossain kohtaa. Tämä oli tuon Grand Theft Auto 3:n jälkeen, aika pian oli myös Rockstarin julkaisema ja aiheutti myös kauheata kohua. Ja tämähän olisi niinku semmoinen peli, että tässä voi siinä semmoisessa Rampage-moodissa niinku juosta kaduilla ja ihan hirvittävää määrää noita siviilejä ampua tuusan nuuskaksi tuolla miniganilla tai tolleen. Että tämähän aiheutti kanssa Jenkeissä ihan hirvittävää porua. Ei kyllä mikään ihme. Muistan mä joskus näin, kun on yhdessä pelikaupassa tätä pelattiin, ja mä ensin katsoin, että onko tuo joku pleikka ykköspeli, kun tässä se grafiikka on tosi palikkamaista, mutta pakkoa se vähän oli ollakin, että tää pystyi pyörittämään niitä hirveitä ihmismassoja. Still Life, tää on tämmönen jonkin vähän niinku kauhuteemaisempi seikkailupeli, jolla on vaan PC:llä olemassa jatko-osa. Vaikuttaisi olevan tosi niin mielenkiintoinen itse asiassa. Stolen, vähän niinku tämmönen Splinter Cell-tyyppinen varasteluhiippailu. Ei oikein mitään sanottavaa siitä. SRV, Street Racing Syndicate, semmoiselta firmalta kuin Eutechnyx, joka, no en tiedä sanoko kenellekään mitään, mutta nykyään ainakin tämmöisille paskapeleissä tietäville tai pelialaa seuraaville pitäisi olla sen takia tuttu, että Eutechnyx on nyt varmaan on tullut tuntuksi siitä, että ne on tehnyt tämän Right to Hell Retributionin, jonka monet tuntuu vaihtsevan viime vuoden paskimaksi peliksi, tämä tämmöinen, varmaan niin semmoinen avoimen maailman yritelmäinen tämä biker-peli, missä Angry Joe'n video esimerkiksi kertoo varmasti paljon enemmän kuin mä pystyisin siitä tällä hetkellä, mutta tää on niinku niiden tuotoksia, kun nehän varmaan ennen sitä Right to Hellia, niin ne teki melkein yksinomaan vaan autopelejä. Street Fighter Anniversary Collection, sama kuin mulla oli tossa PS2:lla. Mä oon itseasiassa yllättynyt, että tää oli Xboxilla, mutta mä luulen, että se oli PS2 yksinoikeus. Tääkin sisältää sen leffan, mutta varmaan on johtuu myös mun televisiosta, mutta se näyttää tässä aika rakeiselta, et en tosiaan tiedä, onko se sitten tää peli vai onko se mun televisio, vaan se on mun televisio, kun se ei oo oikein suunniteltu noille nykytelevisioille. Street Hoops, tämmöstä katuuskottavaa korista, ei oikein mitään sanottavaa. Sudeki, tämmönen länsimaalaisen kehittäjän yritys tehdä tämmönen niinku japsityyppinen roolipeli. Tässä oli aikanaan semmonen suomalainen pääsuunnittelija nimeltään Tuomas Pirinen, en tiedä mahtaako kenellekään oikein ei sanoo mitään, tai en myöskään tiedä, mitä hän tekisi nykyään. Tämä oli myös vähän aika semmoinen pettymys. Mitä mä tätä on jonkin verran pelannut, niin vaikuttaisi olevan ihan mielenkiintoinen hän tapaus sinänsä. Voisi jopa viedä mukanaan tässä. Otetaan tuolta ylhäältä pois laatikkoa, niin on vähän helpompaa. Suffering, Ties That Bind, jatko-osa tuolle perus-sufferingille tämmöistä kauhutoiminta, joka vissiin vähän enemmän luottaa vereen ja suolenpätkiin kuin tämmöiseen kauhu-atmosfeeriin. Sitä ekasta kyllä mä olen kuullut, että sitä niin kuin sanotaan, että se olisi niin tämmöisiä näitä hyviä kauhupelejä. Ja se pitää jossain vaiheessa kanssa saada kokoelmaan. Super Monkey Ball Deluxe. Joskus mä meinasin niitä ensimmäisiä Super Monkey Balleja ostaa GameCubelle, mutta sitten mä tulin sitä ekaa kokeileeksi jossain ja en yhtään tykännyt. Nyt kun mä tätä Deluxea kokeilin, mä vähän enemmän ymmärsin sen idean. Ja ihan hauskan tuntunut peli, on niitä monin pelejä kylläkään päässyt vielä pelaamaan tässä ehkä jossain kohtaa. Mikä tämän pelin varsinainen nimi on? SVC Chaos SNK vs. Capcom. Tässä on vissiin vähän samantyyppinen ajatus kuin nyt jos joku muistaa vielä ton Street Fighter X tai Cross Tekken, niin mitä se pitäisi sanoa. Ja sitten jossain vaiheessa, kun piti olla tää Tekken Cross Street Fighter, tai ehkä se on vielä tulossa, en oikein tiedä, se tuntuu nyt vähän kadonneen johonkin. Nytkin kun mä vähän aikaa sitten luin, että Tekken 7 ollaan tekemässä, niin saapa nähdä, että mitä sille käy. Mutta tää on vissiin vähän samantyyppinen tapaus, että kun tuolla aikaisemmin ihan tuolla alussa näkyy se Capcom versus SNK, niin tää kun on SNK versus Capcom, niin tää oli sitten niin päin, että kun siinä Capcom versus SNKssa oli vähän niin kuin tämmöinen Capcomin tappelupelien tää systeemi, tässä on sitten enemmän SNK-tyyppinen. Ihan hauska tapaus silleen. SWAT Global Strike Team, hyvin Rainbow Six-tyyppinen tämä poliisitoimintapeli. Vähän kevyempi kuitenkin. Syberia 2. Mä luulin, että on vaan tää 2 Xboxia, mutta 1 ilmeisesti on olemassa. Tämmösiä seikkailupelejä, jotka perustuu tämmösen B. Sokal-nimisen kirjailijan johonkin teoksiin. Muistaakseni nyt saatan olla väärässä. Ja näissä kyllä vaikuttaisi olevan tosi hyvä tunnelma ainakin tässä 2. SX Superstar, Climaxin, eli niiden MotoGP Ultimate Racing Technologyin tekijöiden tämmönen motocross-hossauspeli. Ai niin, piru, tuolla on vieläkin toi
tarra. Mä en oikein tiedä, että kun mä ostin tän tuota paikallisesta pelikaupasta, niin mä en oikein tiedä, että minkä takia. Tää on vissiin niin edellinen myyjä ollut semmonen, että on laittanut nämä nimet näihin tai jotain, en tiedä, mutta toi on vieläkin, tuo pitäisi muistaa ottaa pois. Sai aikanaan tiltissä aika huonon vastaanoton ja ei nyt niin kauhean kummonen, sanotaan näin. Tao Feng, Fist of the Lotus, Mortal Kombatin tekijän tämän John Tobiaksen luoma tämmönen peli, jonka teki vissiin yhdessä kohtaa, kun halusi vähän mennä tekemään omanlaista juttua erillään Ed Boonista, mutta ymmärtääkseni on nyt niinku siellä NetherRealm Studiossa ja tekee taas sen kanssa yhdessä näitä Mortal Kombatteja ja tälleen. Ja tämähän on silleen vähän Mortal Kombat-tyyne, että tässäkin on verta, mutta ei vissiin kyllä fatalityä. Ja se, mikä tässä on hauska mennä, on se, että ympäristön kanssa voi vuorovaikuttaa ja sitten noi tappelijat voi saada semmosia pysyviä ruoita, esimerkiksi käsi voi murtua tai sen sellaisia. Se, mitä tästä tiltissä aikana sanottiin, on se, että se olisi tosi epäreilu toi tekoäly ja vähän pelimekaanisia heikkauksia. Itse en ole niihin vielä törmännyt, mutta enpä ole juuri pelannutkaan. Tag 2, Staff of Dreams, näitä tag-pelejä on vissiin tuli aikanaan joku 40 kappaa, että näitä on Xboxille, ei vissiin sitä eka ollut, mutta tää on, ja sitten kolmonen Great Juju Challenge ainakin on tämmöisiä niinku tasoloikkia, missä on tommonen tag-niminen poppamies pääosassa. Kuulemma ihan hyviä, että voisin mielelläni joskus pelatakin tota That's Wanted, tämmönen Tasmanian tuholaisen oma peli. Ei saanut tiltissä tämäkään kauhean kummosta arvosana aikanaan, mutta mitä mä oon täällä lyhyesti pelannut, niin vaikuttaisi olevan niin aikas hauska. TD Overdrive, semmoinen niinku peli, missä latausruutuna on Pong-peli, ja melkein tästä pelistäkään jotain kertoo se, että se Pong on melkein tämän toimivin osuus, että, tai no kyllä tämä toimii, mutta on mun perus kaahaulupeli, joka on aika tyllyssä muutoin. Teenage Mutant Ninja Turtles-pelejä. Tämä ykkönen on aika lailla semmoinen hyvin klassinen beat'em-up, paitsi kolmiulotteisena. Ja nämä kaikki perustuu siihen vuonna 2003 alkaneeseen, en uuteen sarjaan, tai nyt on kai väärin sanoa uusi sarja, kun siitä on tullut se taas uusi, tuolla Nickelodeonilla alkanut, oliko se joku vuosi sitten tai jotain. Ja tämä niin kuin käsittää nuo tapahtumat tuohon Silppurin ensimmäiseen kukistamiseen asti. Sitten tämä vähän siitä eteenpäin, niin tuonne semmoiseen taisteluturnaukseen asti. Ja tämä sitten siitä eteenpäin, en tiedä miten kauas, kun en ole tätä pelannut läpi. Ja näissä on tosiaan semmoinen, että tämä eka on ihan vaan semmoinen, että jos sä lähdet yksin pelaamaan, niin sä valitset yhden turtlesin ja mätät sillä menemään niin niissä vanhoissa turtles beat'em-upeissa, mitä Konami teki. Sitten näissä kahdessa muussa on semmoinen, että ne muut pyörii tekoon ohjelmana siinä, ja nämä on mun mielestä aika paljon pirun kankeampia ja on niin vaikeampia ja ärsyttävämpiä kuin toi eka. Et näistä mä en tiedä, mahtaako näitä jaksaa oikein pelata. Tenchu, Return from Darkness, periaatteessa vaan Xbox-versio tuosta Pleikari 2, Tenchu 3, Wrath of Heavenistä. Nimi kaiketin vaihdettu ehkä sillä perusteella, että tässä on toi nettituki, mitä siinä kakkosen versiossa ei ollut. Semmoista keskiverto ninja-hiippailua, tai toi on aika lailla tilt-mielipide. Itselläni ei ole tästä niin hirveästi mielipidettä vielä. Mä oon sen verran tätä pelannut, mä pääsin ekan tason bossiin, ja se tosiaan oli vähän sit semmonen difficulty spike, että yhtäkkiä kun oli pitänyt aikaisemmin lähinnä vältellä, niin nyt pitikin kohdata bossia. Mulla oli aika huono health-tilannekin vielä, kun mä sinne pääsin, että ja sitten kenttäalusta, niin se oli vähän niinku, että sitten kasa Terminator-pelejä, Dawn of Fate, Redemption ja Rise of the Machines. Näistä ensimmäisenä tuli tää Dawn of Fate. Tää tuli vissiin vähän ennen Terminator 3 silloin aikanaan, ja tää on semmonen niinku vaihtelevista kuvakulmista pelattava räiskintä, ja tää on aika huono. Mä muistan muun muassa yhden tehtävän, mä kerran feilasin, ja mä en yhtään tajunnut, että minkä takia, mutta se johtui siitä, että oli tullut cutscene, mun piti suojella John Connery ja Kyle Reesinä, ja en ala selittämään, jos joku ei tiedä, mitä ne on, kattokaa ne Terminator-elokuvat, jos ette tiedä, mistä mä puhun. Ja mä ihmettelin kauheasti, kun mä pääsin vissiin niinku suunnilleen kentän loppuun, ja Connerin toi healthi vaan putoi koko ajan, se oli jäänyt jumittaa johonkin, ja sitä ampui tyyppi, niin se oli niinku, että voi kiitos. Sitten tää Rise of the Machines, tää tuli samoihin aikoihin kuin se elokuva, ja tätä heikuteltiin aikanaan sillä, että oli ensimmäinen Terminator-peli, mihin oli saatu Arnold Schwarzenegger äänenä ja ulkonäkönä
mukaan niin kuin ihan virallisesti. Ja muistan, tässä oli Tiltissä ja Playssä melkein sama haastattelu samoihin aikoihin, missä Schwarzenegger muun muassa just puhui siitä, miten hän ennen vanhaa oli kieltäytynyt, kun saatiin vain ehkä 500 polygonia ja naamat oli kulmikkaita ja tolleen, varmaan hänelle oli opetettu niitä reploja, että montako polygonia tolleen, epäilen vähän, että Schwarzenegger itse oikein tietäisi semmoisista jutuista. Ja sitten hän siinä haastattelun lopussa tuolla Playssä sanoi, että hän 100% tukee tätä peliä, koska sen kaikki nautti sen pelaamisen. Sanoi, että sitten kun arvostettiin Playssä, niin tämä oli aika roskaa. Ja muun muassa mun yhden kaverin kanssa, kun kaveri tätä mielenkiintoista halusi pelata, niin tästä löytyi aika mielenkiintoinen exploitti, niin kun, että hän lähti pelaamaan tätä Harnilla ja alusta vaikutti tosi pahalta, että alussa oli aika vähän ammuksia, jos ei osunut noita vihollisterminaattoreita päähän, niin ne teki susta aika lailla saman tien en selvää, mutta sitten kun pääsi vähän pidemmälle, tuli ensimmäinen paikka, mistä löysi helaa ja ammuksia, niin ne respoonasi siihen pienellä aikavälillä ihan loputtomasti, että sitten sen jälkeen ei ollut mitään pelkoa kuolemisesta ja ammuksien loppumisesta, että Sitten on tämä Coronator 3 Redemption. Tämä on periaatteessa melkein voisi sanoa remake tuosta Rise of the Machineista, että melkein suurin ero on siinä, että Rise of the Machines oli niin FPS, ja tämä on kolmannen persoonan räiskintäpeli. Ja ei nyt periaatteessa ehkä ole mitenkään kummonen, mutta tämä on kuitenkin näistä Terminator-peleistä ehdottomasti paras, että tässä on edes hyvää fiilistä ja sitten vähän vaihtelua noiden ajotehtävien muodossa. Ja tämäkin seuraa tuon kolmannen elokuvan tarinaa, mutta alkaa silleen niin kuin tuolta kuitenkin tuolta sieltä tulevaisuudesta toisin kuin se elokuva. Tetris Worlds, tämmönen vähän sieltä semmosia vähän erilaisia Tetris-variantteja, mutta Tetris nyt on Tetristä kuitenkin. The Thing, se on tämmönen niin kuin peli, joka perustuu siihen John Carpenterin versioon tästä The Thingistä, ja on itse asiassa vähän niin kuin semmonen jatkotarina sille. Se, että mä en itse oikein en osaa sanoa, mitä mieltä mä oon tästä, mutta tästä löytyy yksi noita ton Spoonie Onein ensimmäisiä videoitahan oli tästä, ja hän ei tästä oikein pitänyt, että jos ette sitä ole kattonut, niin kattokaa se. Tiger Woods-pelejä, pari kappaletta, perusgolfia. Sitten tässä on just nämä Time Splittersit, todella loistavia moniin pelejä vääntää. Etenkin tätä kolmosta aikana yhden kaverin kanssa tuli pelattua aivan hulluna. PS2:lla pelattiin tätä vissiin niin kauan, kunnes se mun PS2:ni sanoi itsensä irti. Tai no varmaan oliko se loppujen lopuksi se itse laite vai sitten toi joku johto, kun siinä alkoi kuva säröilemään tosi pahasti. Toka Race Driver, multa puuttuu vielä niin kakkonen ja kolmonen. Nämä oli tämmösiä vähän niinku autopelejä, jotka yritti saada vähän niinku semmoista henkeä näihin sisältämällä tarinan. Joka nyt ei sinänsä ole kauhean kummonen, mutta ihan hauska yritelmä. Tää ykkönen, mä muistan, että onko mä kakkosta tai jotain joskus testannut ja tykännyt, mutta tästä mä en oikein välittänyt. Toadman Earl 3, en oo koskaan pelannut niitä aikaisemmia Toadman Earlejä, ja tää on vissiin vähän tämmönen musta hevonen, että tästä fanit ei tykkää. Ja sitten tässä on joukko näitä Tom Clancy-pelejä, Ghost Recon, Ghost Recon Island Thunder ja Ghost Recon 2. Ghost Recon 2 lisälevy Summit Strike puuttuu. Ja nämä Ghost Reconit on tämmöistä niinku joukkojen pohjasta taktista sotilasräiskintää. Sehän mikä tässä niin ykkösessä on aika mielenkiintoista, että tähän sijoittuu vuoteen 2008, jolloin Venäjällä on tapahtunut vallankaapaus. Tässä on aika samanlainen skenaario kuin oikeasti tapahtui Georgiassa silloin 2008 nimenomaan, että tämä ennusti. Se oli aika pelottavan olosta silloin. Sitten tämä Ghost Recon 2, niin tämä eroaa tuosta ekasta silleen, että tässä ohjataan pelkästään Ghost Teamin johtajaa, ja tässä oletuskuvakuva on kolmas persoona, muuta aika samanlaista meininkiä. Sitten muutama Rainbow Six, Rainbow Six 3, 3 Black Arrow ja Lockdown. Ja näissä niin kuin mulla on vissiin vähän samanlainen juttu näissä kuin Thomas Puhalla, että mä oon näissä kaikissa tutorial-tehtävä, mutta muuten vielä näissä päässyt vauhtiin, mutta nämä vaikuttaisi olevan ihan hyviä. Sitten Splinter Cellit, nämä ensimmäiset kolme, Double Agent vielä puuttuu. Näitä mä olen vaan lyhyesti testannut, oikein mitään hirveästi sanottavaa näistä. Mutta kun jälleen kerran toistaiseksi itse siitä, että en ole mikään sniikkausihminen. Sitten täällä on Tony Hawk's American Wasteland. Sitten tänne ylös mennään, niin täällä on Tony Hawk 3, Tony Hawk 4, Underground ja Underground 2. Tony Hawk nyt on Tony Hawk, ja taitteeko niistä sen enempää puhuu. Top Spin, loistava tennispeli. Torino 2006 yleisurheilu upeli. Mäkin hyppy ja muutaman laiton ihan hauska varsinkin kaverin kanssa vääntää. Transworld Snowboarding, suomalaisen Housemarquen tekemä loistava lumilautapeli.
Tron 2.0 Killer App perustuen siihen ensimmäiseen Tron-elokuvaan, kun sitä Tron Legacy ei ollut silloin vielä tullut. Itse asiassa yllättävänkin hyvä räiskintäpeli. True Crime New York City ja True Crime Streets of LA. Tästä True Crime New Yorkista on Gaivilla loistava yksi sessio, sitä kannattaa katsoa. Nämä oli vähän niin tämmöisiä, varmaan ehkä monet tietää, näin näytti niin kuin haastaa Grand Theft Autoa, mutta ei oikein onnistuneet. Nyt sitten vissiin toi, kun piti tulla True Crime Hong Kong jossain kohtaa, sitä se vaihto julkaisi ja sitten tuli tää Sleeping Dogs. Total Overdose, vähän niin kuin tämmöinen Mexico Grand Theft Auto, mutta ei ihan niin onnistunut. Tai itse asiassa silloin aikanaan tämä ei saanut kovin hyvin rausana, mutta nyt tämä on vissiin kerännyt vähän kulttimaan, että taas mä olen oikein ymmärtänyt. Ainakin tämän toi PSP-versio Chili Con Carnage, niin siitä niin tykätään, että se on aika hyvä. Turok Evolution, viimeiseksi vissiin jäänyt Turok-peli. Yritettiin, sehän tuli se Turok Remake joskus 2008 tai jotain. Tämä muistan, tässä oli aika älyttömiä niin kuin kampanjoita. Mäkin muistan, mä kuulin, tässä oli muun muassa semmoinen mainoskampanja, että haettiin ihmisiä, jotka suostuisi maittamaan nimensä Turokiksi vuoden ajaksi niin, että ne olisi sitten tämän pelin eläviä mainoksia. Että hullut markkinointikikalta tuommoisen, mutta peli jäi kyllä sitten aika mitättömäksi.